Moikka kaikki! Tänään mä vaan postin tästä. Ja mä en itekään tiedä, että mikä tää posti on, koska äsken kun mä tulin koulusta, niin mä hommasin sen tossa pöydällä ja se on mulle. Niin nyt mä avaan sen ja mä en itekään tiedä, että mikä tää posti on. Mut katsotaan, tiedäks mä sitten kun mä oon avannut tän. Mut joo. Mä avaan tän. Okei. Okay. Oh my god! Joo, nyt mä tiedän mikä tää on. Mikä tää on kirje. Mä avaan sen, siinä lukee. Hei, sori käsiala. Kiva kun vaihdettiin. Voidaanko vaihtaa ehkä joskus toistenkin? Voidaan vaihtaa, mut joo. Kysymyksiä. Lempiväri. Lempiväri on turkoosi tai sitten limevihreä, mä en ole ihan varma. Kuinka monta petsiä sulla on? Joku vähän yli 70. MP-kissat. Kissat on ihania. Vaikka T-viuhupetsop. Joo. Tää on siis viuhupetsovilta. Mä vaihdan sen kanssa. Siis. Oh my god. Oh my god. Se on tässä. Yeah! Tätä mä oon ottanut kauan. Oh my god. Mä en tiedä miksi tää on täällä, mutta ei oo silti feikki. Tää on varmaan vaan tässä näin, mutta tämä. Ihana. Siis mä oon halunnut tätä tosi kauan. Oh my god. Vähän yli vuoden. Mun okei. Mulla on aika vähän isovia kissoja. Tää on niin ihana. Oikeesti tää on niin ihana. Tää on niin. Mut joo, kiitos viuhupetsop. Tosi paljon. Ja tässä oli extraa mukana. Nyt mä avaan tän. Mun piti laittaa 3 ekstraa siihen, mutta mulla jäi 1 ekstra, niin sit tuli vaan... Niin sit tuli vaan 2, mutta oh my god! En tiedä, onko tää joku rosetti tai joku tällainen. 2 tällaista. Sitten ihana koulukoru. Ihania, kiitos näistä ekstroista ihan sikana. Niin, siis sulla on paremmat ekstrat kuin mulla. Mutta jaa. Kiitos ihan sikana. Ja mä laitan tälle tän. Mutta joo, kiitos kun katsoit videon. Me nähdään ensi videossa. Joten siinä asti moi moi!